Kollageenia ja kysteiiniä sisältävällä Refectosil-ripsipermanentilla saadaan ripsiin kaunis kaarevuus, joka saa silmät näyttämään suuremmilta ja antaa katseelle ilmaisuvoimaa. Samalla ripset saavat hoitoa. Toisin kuin mekaanisia ripsen taivuttimia käyttämällä, Refectosil-ripsipermanentti muotoilee ripset erikoisen kollageenia ja kysteiiniä sisältävän hoitavan koostumuksensa ansiosta hellävaraisesti ja kaarevuus kestää jopa 6 viikkoa. Kollageeni on yleisimpiä ihmiskehon rakenneproteiineja. Aminohappokysteiini lisää hiusten hyvinvointia ja yhdessä kollageenin kanssa nämä tehoaineet hellivät ripsiä jo käsittelyn aikana ja saavat ripsesi näyttämään huolitelluilta ja tuuheilta. Käyttö on yksinkertaista ja turvallista ja kestää noin 45 minuuttia. Neljän erikokoisen rullan ansiosta jokaiselle asiakkaalle voidaan valita ripsien kaarevuus yksilöllisesti, ripsien pituudesta ja muodosta riippumatta. Voit tarjota parturikampaamossasi tai kauneushoitolassasi uutena palveluna Refectosil-ripsipermanenttia, joka tulee ihastuttamaan asiakkaasi. Näiden 3 askeleen avulla saat satumaisen kauniit ripset. Taivuta ripset ensin Refectosil-ripsipermanentilla ylöspäin. Värjää ripset sen jälkeen Refectosil-kulmakarva- ja ripsivärillä. Ota huomioon, ripsipermanentin ottamisen jälkeen ripsivärjäyksen vaikutusaika lyhenee 2 minuuttiin. Levitä lopuksi kiharrettuja ja värjättyjä ripsiä optimaalisesti hoitavaa Refectosil Long Lash Gel-hoitoainetta. Päivittäin käytettynä se ravitsee, vahvistaa ja hoitaa ripsiä intensiivisesti ja antaa niille upean kiillon. Tee allergiatesti ennen käsittelyä. Ota piilolinssit pois silmistä. Puhdista silmän alue Refectosil silmämeikin poistoaineilla. Poista sen jälkeen rasva silmäluomista ja ripsistä Refectosil keittosuolaliuoksella, jolloin ripsien rullat liimautuvat ripsien päälle optimaalisesti. Pyyhkäise lopuksi kuivaksi kasvopaperilla. Harjaa ripset ennen käsittelyä lyhyesti, jolloin ripset erottuvat toisistaan. Voit myös yksinkertaisesti peittää alaripset erikseen saatavissa olevilla Refectosil Silicone Pads -silikoonityynyillä. Näin varmistat, että kiinnität ainoastaan yläripset rullan päälle. Valitse sitä pienempi rullan koko, mitä lyhyemmät ripset ja mitä voimakkaampi asiakkaan toivoma kaarevuus. Rullia on 4 eri kokoa. Lyhyille ripsille koko S, keskipitkille koko M, pitkille L ja hyvin pitkille ripsille XL. Tässä muutamia vihjeitä rullan koon valintaan. Rulla on sopivan kokoinen, kun ripset peittävät puolet rullan ympärysmitasta. Jos valitsemasi rulla on liian pieni ja ripset liian pitkät, ripset kaartuvat U-muotoisiksi. Jos rulla on liian suuri ja ripset liian lyhyet, ripset eivät kaarru ollenkaan tai vain heikosti. Ota ripsien tarrarulla irti foliosta. Ota kiinni vain rullan päistä, jotta rulla ei menetä tarraominaisuuksiaan. Taivuta rullaa moneen kertaan niin, että se vastaa silmäluomen kaarteen muotoa. Jos rulla on liian pitkä ja ulottuu silmäluomen reunan yli, lyhennä rullaa saksilla. Tämä on se vaihe, josta lähtien asiakkaan on pidettävä silmät kiinni käsittelyn loppuun asti. Venytä silmäluomea tarvittaessa sormilla
ja aseta rulla ensin luomen sisäreunalle juuri ja juuri ripsien juuren yläpuolelle. Aseta sitten rullan toinen pää silmäluomen ulkoreunaan ja kiinnitä rulla kevyesti painaen silmäluomea vasten. Kiinnitä yläripset rullaan ruusupuutikun avulla. Aloita luomen sisäreunasta. Paina ripset tarrarullan päälle suoraan ja tasaisesti ylöspäin pyörivin liikkein. Jos yksittäisiä ripsiä on takertunut toisiinsa rullalla, irrota ne varovasti ja kiinnitä suoraan. Jos ripset ovat kovin itsepäisiä tai ne irtoavat rullan päältä, levitä hieman Refectosil Glue-liimaa rullalle ja kiinnitä ripset uudelleen. Kun kaikki ripset on käännetty rullan päälle, pyydä asiakasta avaamaan silmät lyhyeksi aikaa. Sitten voit nähdä, onko rullaan takertunut vahingossa alaluomen ripsiä. Irrota ne siinä tapauksessa varovasti ruusupuutikun avulla, sillä vain yläripset kiharretaan. Laita herneen kokoinen määrä Refectosil Lash Perm-ainetta kosmetiikkakuppiin. Levitä kosmetiikkasiveltimellä runsas kerros Lash Permiä ripsien keskialueelle sinne, mihin kiharus halutaan. Ei ripsien juurelle eikä kärjille. Anna emulsiovoiteen vaikuttaa 15 minuutin ajan. Ota huomioon, vaikutusaikaa voidaan muuttaa ripsien rakenteesta riippuen. Paksujen ripsien kohdalla vaikutusaikaa voidaan lisätä 5 minuuttia. Jos ripset ovat ohuet, aikaa voidaan vastaavasti lyhentää. Pyyhi Refectosil Lash Perm kuivalla vanupuikolla vaikutusajan jälkeen. Laita herneen kokoinen määrä Refectosil Neutralizer neutraloivaa ainetta kosmetiikkakuppiin. Levitä kosmetiikkasiveltimellä runsas kerros Neutralizer-ainetta samalle alueelle kuin aiemmin Lash Perm-ainetta. Anna emulsiovoiteen vaikuttaa 10 minuutin ajan. Pyyhi Refectosil Neutralizer kuivalla vanupuikolla vaikutusajan jälkeen. Pyyhi rullaa kostealla vanupuikolla useita kertoja. Kosteus irrottaa liiman vähitellen. Hankaa tarvittaessa hellävaraisesti edestakaisin, kunnes liima on kokonaan irronnut.
Venytä sitten silmäluomea ja rullaa ripsien rullaa varovasti auki alaspäin. Kuivaa silmän alue lopuksi kasvopaperilla. Nyt ripsissä on kestävä kaunis kiharrus. Kun ripsien kaarevuus on täydellinen, ne värjätään Refecto-Sil kulmakarva- ja ripsiväreillä. Värjäys korostaa ripsiä intensiivisesti ja kestävästi. Tuloksena ovat pitkät, tuuheat ja tummat ripset. Ota huomioon, heti ripsipermanentin ottamisen jälkeen ripsivärjäyksen vaikutusaika lyhenee 2 minuuttiin. Ota 2 Refecto-Sil suojalappua. Levitä Refecto-Sil ihonsuojavoidetta pintakuvioidulle karkealle puolelle. Kiinnitä suojalaput alaluomeen juuri ripsien alapuolelle. Sekoita 1 senttimetri Refecto-Sil kulmakarva- ja ripsiväriä ja 10 tippaa Refecto-Sil Oxidant-voidetta tasaiseksi tahnaksi. Levitä seosta runsaasti ripsiin värjäystikun avulla, niin että ne ovat täydellisesti värin peitossa. Anna tahnan vaikuttaa 2 minuutin ajan. Poista suojalaput vaikutusajan lopussa varovasti. Poista ylimääräinen väri kuivalla pumpulitukolla. Puhdista sen jälkeen kostealla vanulla, kunnes kaikki värijäämät on poistettu. Levitä ripsiin lopuksi Refecto-Sil Long Lash hoitogeeliä. Läpinäkyvä Gel Conditioner antaa ripsille pitkäaikaista kosteutta, taipuisuutta ja kiiltoa. Ripset voimistuvat, niiden juuret saavat ravintoa ja siten parhaat mahdolliset kasvuedellytykset. Suosittele asiakkaallesi geelin päivittäistä käyttöä. Nyt asiakkaallasi on satumaisen kauniit ripset. Ripsissä on kaarevuutta, intensiivistä väriä ja upeaa kiiltoa. Jopa 6 viikkoa.